Kiitoksia oikein paljon ja tervetuloa mukaan seuraamaan luentoani geenien toiminnasta eli proteiinisynteesistä. Tämän luentomme aikana tulemme tutustumaan muutamaan erilaiseen molekyyliin. Ja jotta voimme molekyyleistä puhua tarkemmin, täytyy ensin puhua niistä yleisellä tasolla. Molekyylit ovat kokonaisuuksia, joissa vähintään kaksi alkuaineatomia kiinnittyy toisiinsa. Ja elämän yhdisteissä, elämän molekyyleissä siis, esiintyy onneksi yleisimmin vain muutamaa keskeistä alkuainetta. Nämä alkuaineet ovat vety, happi, typpi, hiili ja fosfori. Alkuaineiden kemialliset merkit tulevat varmaan alun perin latinasta tai kreikasta, mutta ne ovat englanniksi näiden kemiallisten merkkiensä nimisiä. Vety on hydrogen, happi on oxygen, typpi on nitrogen, hiili on carbon ja fosfori on phosphorus. Tähän listaan voidaan aivan hyvin liittää vielä rikki. Laitan sen vaikka punaisella. Se tulee tuonne hapen sisälle ja rikki on aine nimeltä sulfur. Alkuaineet ovat sosiaalisia olentoja. Sosiaalisuus tarkoittaa sitä, että ne eivät viihdy yksin, vaan mielellään kiinnittyvät aina johonkin toiseen alkuaineatomiin. Ja tässä ne käyttävät hyväksi sidoselektroneitaan. Sidoselektroneja on kullakin alkuaineella juuri sille luonteenomainen määrä. Ja tämä määrä on helppoa muistaa tällaisen kuin Honk-muistisäännön avulla. Vedyllä on yksi sidoselektroni, hapella 2, typellä 3, hiilellä 4 ja fosforilla 5. Kun kaksi vetyatomia esimerkiksi kiinnittyy toisiinsa, niin niillä kummallakin on yksi sidoselektroni. Se, että ne kiinnittyvät yhteen sidoselektroneillaan molekyylimalleissa, ilmennetään sidosviivalla. Tässä on vetymolekyylin eli H2:n rakennekaava. Jos ajattelemme pykälää monimutkaisempaa molekyyliä, nimittäin vettä, vesi H2O sisältää yhden happiatomin ja kaksi vetyatomia. Honk-muistisäännön perusteella vedyistä pitää lähteä yksi sidosviiva ja hapesta pitää lähteä kaksi, ja nämä ehdot toteutuvat molekyylimallissa, joka näkyy tässä. Vastaavasti vaikkapa hiilidioksidi voisi olla hyvä esimerkki. Siinä on yksi hiiliatomi ja kaksi happea, ja hiilestä lähtee aina 4 sidosviivaa. Täältä Honk-muistisäännöstä voimme sen havaita, ja jokaisesta happiatomista pitää lähteä 2 sidosviivaa. Tässä meillä on hiilidioksidimolekyyli. Vetyatomi on maailmankaikkeuden yksinkertaisin alkuaine. Nimittäin vetyatomin ytimessä on yksi positiivinen hitunen eli protoni. Ja sitä kiertää yksi negatiivinen hitunen, toisin sanoen elektroni. Vinhaa vauhtia pörisee oman protoninsa ympärillä. Kun tämä protoni täällä kerran on vetyatomin positiivinen osakas, siitä käytetään myös merkintää H+. Sitä kutsutaan myös, niin kuin tässä jo totesinkin, protoniksi. Se on myöskin vetyatomin ydin. Ja kun se on vetyatomin ikään kuin tällainen sähköinen puolikas, siitä voidaan käyttää myös nimitystä vetyjoni. Kaikki nämä 4 hienoa nimitystä tarkoittavat samaa asiaa, toisin sanoen vetyatomin ydintä. Rakkaalla lapsella on näköjään monta nimeä.
kun pidät mielessäsi, että nämä tätä samaa asiaa tarkoittavat, niin se tekee olosi ehkä vähemmän mielipuoliseksi. Vesi on mainio molekyyli sen takia, että vedessä on hyvät mahdollisuudet ilmentää sen olemusta tällaisella mikkihiirimäisellä molekyylimallilla, jossa happi toimii ikään kuin mikkihiiren pärstänä ja vetyatomit ovat nämä mikkihiiren korvat. Tässä on yksi tapa esittää vesimolekyyli. Vedellä on taipumus hajota. Hyvin usein käy niin, että vesimolekyylistä jompikumpi vetyatomeista lähtee omille teilleen. Tapanani on ilmaista, että se lähtee kavereiden kanssa kaljalle. Mutta tämä vetyatomi ei pääse sinne ihan noin vain. Se joutuu maksamaan tästä vapaudestaan tälle vesimolekyylille ainokaisen elektroninsa. Äskenhän juuri totesimme, että vetyatomilla on yksi elektroni. Täältä lähtee itse asiassa irti vetyatomin ydin eli protoni H+. Ja tällöin jäljelle tästä vesimolekyylistä jää yksi happi ja yksi vetyatomi, joilla on jemmassa tuon vapauteen lähteneen vetyatomin elektroni. Näin syntyy OH-, se on siis eräänlainen yksikorvainen mikkihiiri, jolla sitten on yksi tuommoinen ylimääräinen negatiivinen varaus jemmassaan. Tästä OH-miinuksesta käytetään myös nimitystä hydroksidijoni. Kuten kaikki kemialliset reaktiot, myös veden autoprotolyysi on kaksisuuntainen tapahtuma niin, että kun protoneita lähtee vesimolekyylistä, niin aina silloin tällöin protonit myöskin palaavat takaisin hydroksidijonin huomaan ehjäksi vesimolekyyliksi. Olen piirtänyt tähän kaavakuvan, jossa on yksi solu. Tämä ulompi vihreä ympyrä on solun ulkokelmu. Ja siellä solun sisällä oleva sisempi vihreä ympyrä on tumakotelo. Tämä kuva esittää asiaa, jonka olen otsikoinut solubiologian peruslauseeksi. Tämä kuvastaa geenien toiminnan yleistä periaatetta, ja tätä kuvaa tulemme vielä moneen kertaan pällistelemään. Kuva kiteyttää solujen tietojen käsittelyn perusperiaatteet. Tumassa on ainetta nimeltä DNA. DNA on molekyyli, josta meidän geenimme koostuvat. Geenit ovat sellaisia DNA-jaksoja, joissa on aina jonkin solun tarvitseman työkalun rakenneohje. Ja nämä työkalut ovat nimeltänsä proteiineja. Kun solu tarvitsee jotakin työkalua, sanotaanpa nyt vaikkapa ruoansulatusentsyymeitä tai lihasten supistumiskykyisiä säikeitä, solussa täytyy käynnistyä tämän kyseisen työkalun rakennetta koodaava geeni. Tässä kuvassa täällä on nyt käynnissä eräs geeni. Se näkyy siitä, että tuolla kohdalla DNA on tietyllä tavalla avautunut. Ja siitä geenistä rakennetaan tumassa nauhoite. Tämä punainen, vähän tuhatjalkaista muistuttava symboli tässä esittää nyt tällaista yhden geenin mittaista nauhoitetta. Sen virallinen nimi on lähetti RNA. Ja se poistuu valmistuttuaan tumasta solulimaan. Sen vastaanottavat tumassa ribosomiksi kutsutut soluelimet. Ja nämä varsinaisesti rakentavat lähetti RNA:ssa olevan ohjeen mukaisesti nämä solun tarvitsemat työkalut eli proteiinit. Tämä on se maailma, johon me seuraavaksi tutustumme. Ja me tutustumme tähän hieman käänteisessä järjestyksessä niin, että aloitamme urakkamme tutustumalla proteiineihin. Sen jälkeen otamme selvää, minkälaisia molekyylejä ovat
DNA ja lopulta myöskin RNA. Proteiinit ovat solun työkaluja. Ja se kuulostaa jotenkin kauhean mahtipontiselta ja ihmeelliseltä, mutta jos otetaan joitakin esimerkkejä proteiineista, jotka saattaisivat olla meille vaikka tuttuja, niin ruoan sulatusentsyymit ovat esimerkiksi proteiineja. Samaten hemoglobiini, joka on se proteiini punasoluissa, johon happi sitoutuu ja siirtyy veren mukana paikasta toiseen. Samaten lihasten supistumiskykyiset säikeet, myosiini ja aktiini, ne ovat tällaisia proteiinirakenteisia solun työkaluja, niiden avulla lihassolu supistuu. Hormonit, vaikkapa insuliini ja glukagoni, ovat proteiinirakenteisia ja hormonit vaikuttavat omiin kohdesoluihinsa siten, että kohdesolun pinnalla on hormonireseptori. Jos vaikkapa insuliini olisi tällainen kolmion muotoinen molekyyli, niin se vaikuttaa kohdesoluihin sitoutumalla niiden pinnalla olevaan reseptoriin. Ja silloin täällä kohdesolussa alkaa sattua ja tapahtua. Tässä on siis kysymyksessä ihan selvä tällainen pistoke- ja pistorasia-tyyppinen vuorovaikutus. Laitan tähän, että hormonireseptorit, nekin ovat rakenteeltaan proteiineja, siis tuossa olisi tuommoinen reseptori. Sen rakennetta koodaa jokin geeni tuolla solun tumassa. Monia meidän geenejämme voidaan myöskin säädellä. Ne voidaan laittaa on-asentoon tai sitten ne voidaan kääntää pois päältä. Ja tässäkin hommassa on tiettyjä proteiineja, jotka kiinnittyvät tuonne DNA-rihmaan ja sulkevat ja avaavat noita geenejä. Tässä nyt ihan vain muutama tällainen päällimmäinen, mikä ensimmäisenä tuli mieleen. Proteiinit ovat molekyylejä ja ne koostuvat pienemmistä osamolekyyleistä, joita kutsutaan aminohapoiksi. Nämä aminohapot muodostavat ketjuja, joita kutsutaan proteiineiksi. No jos määritellään proteiinit näin, siitä seuraa kaksi jatkokysymystä. Täytyy ensinnäkin kertoa, millainen on aminohappo, ja toisaalta on kiinnostavaa tietää, miten nämä aminohappomolekyylit sitten ketjuja muodostavat. Näihin kahteen asiaan vastaankin tässä seuraavaksi. Aminohapot ovat molekyylejä, joissa on niin sanottu keskushiiliatomi. Tähän keskushiiliatomiin liittyy toisaalta niin sanottu aminoryhmä, jossa on yksi typpiatomi ja siihen liittyneenä kaksi vetyatomia. Keskushiiliatomiin liittyy myöskin karboksyyliryhmä, joka on yksi hiiliatomi, johon liittyy toisaalta kaksoissidoksella happi ja sitten niin sanottu OH-ryhmä. Keskushiiliatomiin liittyy näiden aineisten lisäksi myöskin sivuketju. Tähän piirrän sivuketjun, jossa on hiiliatomi ja siihen kiinnittyneenä kolme vetyatomia. Ja nyt Honkp-muistisääntöä muistellen havaitsemme, että tässähän muilta osin asiat ovat ihan hienosti hanskassa, mutta tuohon hiileen täytyy saada neljä sidosviivaa, toisin sanoen sinne tulee vielä yksi vetyatomi. Nämä osaset, mitkä tässä ovat siis keskushiiliatomi, aminoryhmä, karboksyyliryhmä ja sivuketju. Kun nämä osaset ovat tällaisena molekyylirakenteena aika monimutkaisen näköisiä, niin onneksi ne voidaan vaikkapa kirjoituskonetekstissä tiivistää yhdelle riville niin, että aminoryhmä on NH2, karboksyyliryhmä puolestaan on COOH eli K. Tämä karboksyyliryhmä on muuten englanniksi carboxyl group ja tämä sisältää tämmöisen hienon rungon kuin carbox. Nythän tuossa karboksyylissä on kaksi happea ihan niin kuin autossa on kaksi pyörää ja
car box on ihan selvästi se laatikko, missä kuljetetaan sitten lähiomaisia kohti Yllästä silloin, kun auto on muuten aika täyteen lastattu. Sivuketjusta aminohapoissa on olemassa 20 erilaista muunnosta. Tämä sivuketju, minkä tähän nyt piirsin, on CH3, mutta oikeasti siitä on olemassa 20 eri muunnosta. Ja kas kummaa, näiden muunnosten perusteella nimetään 20 erilaista aminohappoa. Aminohappo on siis molekyyli, jossa on aina keskushiiliatomi, aminoryhmä, karboksyyliryhmä ja keskushiiliatomiin kiinnittyvä sivuketju. Aminohapot muodostavat siis ketjuja, joita kutsutaan proteiineiksi ja jotka toimivat solun työkaluina. Ja nyt herää kysymys, millä tavalla tällaiset ketjut oikein syntyvät. Me voimme havainnollistaa tuollaista aika monimutkaista aminohapon rakennetta yksinkertaistamalla sen malliksi, jossa nämä aminohapot ovatkin tällaisia mimmejä. Ja tuo sivuketju on ikään kuin mekko. Tästä mekon mallista on olemassa siis 20 erilaista muunnosta. Mutta jokaisella aminohapollahan on samanlainen yläpää, siellä on keskushiiliatomi, johon liittyy toisessa suunnassa aina aminoryhmä NH2 ja toisessa suunnassa siihen liittyy karboksyyliryhmä. Laitan sen tähän mukavasti. Yksi aminohappo liittyy seuraavaan aminohappoon siten, että tämän yhden mimmin viereen asettuu toinen aminohappo, jossa nyt sitten on jälleen tuo karboksyyliryhmä. Laitan sen tähän nyt näin, että OH on tuolla alhaalla. Tehdään tästä nyt heti tämä tämmöinen mimmimalli. Tuossa on mimmi ja sillä on toisessa kädessään sitten taas aminoryhmä tuolla. Ja sivuketjussa löytyy, laitetaan tälle joku tämmöinen oikein superkapea ja pitkä mekko tuonne olemaan. Tässä kohdassa, missä karboksyyli ja aminoryhmä ovat mukavasti rinnakkain, on tyrkyllä elämän kannalta aivan mojovasti yhden vesimolekyylin ainekset. Tässä punaisella ympyröidyllä kohdalla, siellä on vettä tarjolla, ja soluhan aina riemastuu siitä, kun se saa vettä. Kun tuosta välistä otetaan vesimolekyyli pois, havaitaan, että tässä jää täällä vasemmalla typpiatomille yksi vapaa sidoselektroni ja täällä oikealla hiiliatomille vastaavasti myöskin jää yksi vapaa sidoselektroni. Ja tämä ei ole oikein suotavaa täällä molekyylien maailmassa. Ne ojentavat nämä sidoselektronit toisilleen ja niin kahden aminohapon välille muodostuu seuraavanlainen sidos. Naapuri aminohapolla on siis typpiatomi. Täällä hihansa jatkona täällä on tuo mekko ja siinä typessä on nyt yksi sidoselektroni tällä tavalla hauskasti vapaana. Karboksyyliryhmällä on myöskin yksi sidoselektroni nyt sitten jäänyt vapaaksi ja ne työntävät nämä toisilleen. Ja näin tänne kahden aminohapon väliin syntyy tuommoinen mukava pieni sidos. Se tuntee nimen peptidisidos. Tämä kohta tässä on peptidisidos ja siitä on nyt siis yksi vesimolekyyli poistunut solun tarpeisiin ja ollaan saatu aikaiseksi kahden aminohapon muodostama ketju. Tämän molekyylin syntyperiaatteen voit katsoa vielä tarkemmin tuolta verkkomateriaaleistamme. Voimme siis sujuvasti kuvata aminohappoja mimmeinä, joilla on erilaisia mekkoja yllään. On aminohappoja, joilla on hyvin pitkiä ja kapeita mekkoja. On aminohappoja, joilla on mekkona jokin tuollainen oikein rengasmainen vanne, hame. Kaikilla niillä kuitenkin täällä yläpäässä on samanlaiset ainekset, aina aminoryhmä ja karboksyyliryhmä.
jokaisella aminohapolla siellä. Sillä muuten ei ole mitään merkitystä, että kummin päin kirjoitat nämä tänne näkyviin, tuleeko sinulla aminoryhmä oikealle ja karboksyyli vasemmalle vai päinvastoin, sillä voit mennä aina kurkkaamaan tuolta paperin toiselta puolelta ja silloin huomaat, että jaha, nyt se aminoryhmä, jonka äsken kirjoitit oikealle, onkin sitten vasemmalla. Tämä varmaan rentouttaa mukavasti oloasi. Aminohappoketjut ovat proteiineja ja ne ovat solun työkaluja. Työkalu on erittäin hyvä vertaus. Nimittäin työkalujen toiminta perustuu niiden ulkomuotoon. Jos ostamme vaikkapa auton korjaukseen hylsyavaimia, niin siinä ratkaisevaa on, että avain on oikean muotoinen, mutta sen tulee myöskin olla oikean kokoinen. Muuten tulee rumaa jälkeä. Solun työkalut eli proteiinit koostuvat aminohapoista, jotka liitetään ketjuiksi. Jos ajattelemme, että tuossa olisi yksi aminohappo, jonka perään liitetään toinen aminohappo ja sen perään jälleen kolmas aminohappo ja sinne neljäs. Tämä aminohappoketju alkaa välittömästi taipua sykkyrälle. Mitä enemmän siihen aminohappoja liitetään, sitä sakeampi ja rotevampi sykkyrä siitä tulee. Ja nyt olennaista on tuolla solussa, että sama aminohappojärjestys tuottaa aina samanmuotoisen sykkyrän. Jos ajatellaan vaikkapa meidän elimistössämme pöpöjen torjuntaan tarkoitettuja vasta-ainemolekyylejä, ne ovat proteiineja, joissa oleva aminohappojärjestys taipuu vähän haarukkaa muistuttavaksi tällaiseksi Y-kirjaimaiseksi työkaluksi. Ja tämmöinen haarukka se sitten iskeytyy tuonne pöpöjen selkään ja vaikeuttaa niiden elämää. Jos me liitämme aminohapot täsmälleen samassa järjestyksessä uudelleen peräkkäin, on varmaa, että tämä kyseinen ketju käpertyy jälleen nimenomaan tuollaisen vasta-aineen muotoiseksi haarukkamolekyyliksi. Tietty aminohappojärjestys tuottaa linnunpesämäisen mukavan pienen tällaisen kerän, johon sopii hauskasti istumaan happimolekyyli. Tämä on hemoglobiinille tyypillinen rakenne. Olennaista on kuitenkin se, että sama aminohappojärjestys tuottaa aina samanmuotoisen työkalun. Ja näin ollen solun ei tarvitse oikeastaan pitää mielessään, lainausmerkeissä tietenkin, mitään muuta kuin hyväksi osoittautuneita aminohappojärjestyksiä. Se paikka, mikä solussa nämä aminohappojärjestykset muistaa, on tuolla tumassa oleva DNA. Se on tietovarasto, samaan tyyliin kuin vaikkapa tietokoneen kovalevy on varasto, jossa voi olla jemmassa musiikkia. Tämä DNA nimittäin on kemiallisesti epäaktiivinen aine, se ei aiheuta mitään, se ei myöskään koskaan poistu tältä tumasta. Mutta siihen varastoidun tiedon perusteella, kun tehdään näitä työkaluja, niin nämä ovat se varsinainen suorittava porras tuolla meidän soluissamme. Kaikki elämän ilmiöt ovat aina jonkin proteiinin aiheuttamia. Ja keskeinen idea tässä on, että jos solussa pitää saada tehtyä jokin homma, laitan tähän nyt vaikka, että on duuni ykkönen, niin sen tekee solussa proteiini ykkönen. Ja jotta tätä proteiini ykköstä saadaan aikaiseksi, siellä solussa täytyy käynnistyä geenin numero 1. Proteiinit ovat äärimmäisen erikoistuneita näihin omiin hommiinsa niin, että kukin proteiini osaa tehdä vain yhden homman. Ja nyt jos solussa pitää tehdä vaikka duuni 2, niin eipä siihen sovikkaan tuo proteiini 1, vaan pitää tehdä proteiinia 2 ja tämän rakenneohje taas on geenissä 2. Ihmiselimistössä on noin 30 000 erilaista proteiinia.
Ja jokaista tällaista proteiinia varten on odottamassa jokin tuiki tärkeä homma, jonka se osaa tehdä. Duuni 30 000. Ja sitä viho viimeistäkin proteiinia varten on sitten olemassa geeni, jossa sen rakenneohje sijaitsee. Solubiologian peruslausetta voi jossakin määrin ymmärtää vaikkapa musiikkiesimerkin avulla. Jos ajattelemme, että tietokoneen kovalevylle on varastoituna musiikkia, niin se kovalevy ei kuitenkaan ole se musiikki. Se on vain koodattuna sinne kovalevylle. Ja vasta kun se tietokoneohjelmalla soitetaan, niin se musiikki alkaa ilmetä ja synnyttää niitä mahtavia tunnekokemuksia, joita hyvä tai huono musiikki meissä sitten synnyttääkin. Samalla tavalla DNA on todellakin vain tietovarasto, ja vasta kun sen sisältämän tiedon perusteella tehdään näitä työkaluja, niin alkaa sattua ja tapahtua. Elämän kieliopin ymmärtäminen ei onneksi ole mikään kauhean vaikea asia. Olen valmiiksi väkertänyt tällaisen pienen taulukon, jossa tulee mukavasti esille se, että nämä prosessit ovat oikeastaan aika ymmärrettäviä. Elämän kieli vertautuu hienosti kirjoitettuun kieleen. Useimmissa länsimaisissa kielissä on suurin piirtein 25 eri aakkosta. Elämän kielessä sen sijaan, niin kuin äsken totesin, on 20 erilaista aminohappoa. 25 erilaisella aakkosella me pystymme ilmaisemaan mitä syvimmät ja monimutkaisimmat ajatuksemme ja tunteemme. Laitamme niitä aakkosia peräkkäin niin, että niistä tulee sanoja ja sanoista lyhyempiä tai pitempiä lauseita. Samalla tavalla täällä elämänkielessä otetaan näitä elämän aakkosia eli aminohappoja, pannaan niitä ketjuiksi ja saadaan syntymään proteiineja, jotka aiheuttavat elämässä sitten vastaavia vaikutuksia. Kun hyväksi havaittuja lauseita pannaan sopivasti samojen kansien väliin, syntyy kirjallisuushistorian helmiä. Ja kun otetaan sopiva kokoelma hyväksi havaittuja proteiineja ja laitetaan ne nahkakansien väliin, nämä ovat tietenkin selkä ja vatsa, nämä nahkakannet, niin tuloksena on sitten eliöitä. Tämä neljäs kohta on myöskin aivan äärimmäisen olennainen. Nimittäin kieli ei ole mikään staattinen, pysyvä, vakaa, vaan sillä on kyky muuttua. Se kehittyy vai vihkaa melkein huomaamatta, mutta kuitenkin varsin rivakalla vauhdilla. Ja se on kielten olemassaolon ehto. Elämässä tapahtuu jatkuvasti uusia ilmiöitä, jotka täytyy kielellä käsitteellistää. Ja nyt täällä elämän maailmassa kas kummaa on myöskin sellainen tilanne, että kaikki lajit pikkuhiljaa muuttuvat. Ja sitähän kutsutaan sitten evoluutioksi, ja evoluution perusprosessien ymmärtäminen tulee myöskin sitten tämän solubiologian peruslauseen kautta sinulle mahdolliseksi. Kirjoitetun kielen ja elämän kielen välinen yhteys näkyy myöskin siinä, että me voimme rakentaa eri mittaisia ketjuja näistä perusyksiköistä, aakkosista tai aminohapoista. Kirjoitetussa kielessä jokin tokaisu voi olla aivan poskettoman lyhyt. Ajatellaan vaikka sellaista lyhyttä lausetta kuin ei. Ja samalla tavalla täällä elämänkielessä voi olla äärimmäisen lyhyitä proteiineja. Kaikkein lyhimmät hermoston välittäjäaineet esimerkiksi koostuvat vain yhdestä aminohaposta. Mutta pitkissä proteiineissa aminohappoja voi olla ketjussa sadoittain. Matkalla geenien toiminnan syvään ymmärrykseen olemme jo varsin pitkällä. Meillä on taju siitä, millä tavalla solun työkalut oikein molekyylitasolla rakennetaan. Ja nyt on vuorossa luoda katsaus näihin kahteen muuhun tärkeään molekyyliin. Opiskelemme seuraavaksi DNA:n rakenteen
ja sen jälkeen sitten myöskin RNA-molekyylien rakenteen. DNA on nukleotidiketju. Kun DNA määritellään jälleen näin, herää samantyyliset jatkokysymykset kuin äsken proteiinienkin kohdalla. Täytyy kertoa, millainen on nukleotidi ja se, millä tavalla ne ketjuja muodostavat. Nukleotidit ovat molekyylejä, jotka koostuvat pienemmistä osamolekyyleistä. Näitä osamolekyylejä on kolmea laatua. Nukleotidi muistuttaa hiukan L-kirjainta muodoltaan. Siellä on sokerimolekyyli aina L-kirjaimen kantapäässä. Siihen kiinnittyy yksi fosfaatti. Fosfaatti on poltettua fosforia, siis fosforia, joka on yhtynyt happeen. Sen lisäksi nukleotidiin kuuluu emäsosa. Sokeri, fosfaatti ja emäs. Nukleotidit voivat kiinnittyä muihin nukleotideihin siten, että yhden nukleotidin sokeri kiinnittyy aina seuraavan nukleotidin fosfaattiin. Ja näin syntyy tällaisia kampamaisia molekyylejä, joissa on aina tällainen sokeri-fosfaatti-sokeri-fosfaatti tukiranka ja sitten nämä emäkset muodostavat noita kamman piikkejä. Tällaisen yhteenkiinnittymisen lisäksi nukleotideilla on kyky kiinnittyä toisiinsa myöskin noista emäsosistaan. Syntyy molekyylejä, jotka kamman sijasta muistuttavatkin tikapuuta. Emäkset voivat kiinnittyä toisiinsa ja tänne vastapäätä tulee jälleen sokerifosfaatti-sokerifosfaatti-ketju. Tällaista tikapuun toista puolikasta kutsutaan aina yhdeksi DNA-juosteeksi. Tuossa on yksöisjuoste, täällä on toinen yksöisjuoste ja nämä kaksi yksöisjuostetta yhdessä ovat kaksoisjuoste. Kaksoisjuoste kuvastaa ainakin hirveän hyvin sitä, että tällaista tikapuuta pitkin voisi vaikka juosta ylös ja alas. DNA:n nukleotideissa on oikeasti neljä erilaista emästä. Nämä emäkset ovat adeniini, tymiini, guaniini ja sytosiini. Ja tähän virittelen seuraavaksi näkösälle nyt DNA:n kaksoisjuostetta pienen tällaisen pätkän. Täällä on aina sokerifosfaatti, sokerifosfaatti. Jos toisessa juosteessa DNAssa on adeniini-emäs, sen vastapariksi tulee aina tymiini. Ja mikäli toisella puolella on tymiini, sen vastapariksi tietenkin tulee adeniini. Jos toisessa juosteessa on sytosiini, sitä merkitään muuten C-kirjaimella, koska se on englanniksi cytosine ja kirjoitetaan siis C:llä. Sen vastapariksi tulee aina guaniini ja tietenkin myös toisinpäin. DNA:n emäkset ovat siis adeniini, tymiini, guaniini ja sytosiini. Ja englanniksi se on siis kytosine, cytosine. Tätä asiain tilaa, jossa emäkset pariutuvat näin mukavasti, että kaksoisjuosteen kummallakin puolella on DNA-juosteet, kutsutaan DNA-DNA-pariutumissäännöksi. Ja tämä DNA-DNA-pariutumissääntö yksinkertaisesti voidaan kiteyttää näin. Sen, että sytosiini ja guaniini muodostavat parin, voisi muistaa vaikka siitä, että ne muistuttavat muodoltaan puolikuuta. Tuossa on sirppi, kaksi kuun muotoista kirjainta pariutuu ja silloin nämä jäljelle jäävät adeniini ja tymiini pariutuvat sitten keskenään. Myös RNA on nukleotidiketju. RNAssakin on se mahdollisuus, että se esiintyy yksöisjuosteena, jossa aina on sokeri-fosfaatti-sokeri-fosfaatti ketju. Ja jokaiseen sokeriin jälleen liittyy emäs, niin että tästäkin tulee kammanmuotoinen yksöisjuoste.
Aivan niin kuin DNA, myös RNAssa on se mahdollisuus, että syntyykin kaksijuosteisia tikapuun muotoisia RNA-molekyylejä. Ja aivan samaan tyyliin kuin oli DNAssa, täälläkin on 4 erilaista emästä, jotka pariutuvat keskenään. Täällä on adeniiniemäs aivan niin kuin DNAssakin, mutta tymiini täältä puuttuu. Sen tilalla tavallaan on emäs nimeltä urasiili, jota merkitään U-kirjaimella. Urasiili. No tämä urasiilihan on siis ihan selvästi tällainen piikikäs eläin, jolla on kauhea stressi. Aina se on duunissa, salkku kourassa, kotona vaimo ja lapset kaipaa, kun urasiili luo uraa. Adeniini ja urasiili siis pariutuvat. Sen lisäksi täällä RNAssa on sytosiini ja guaniini, aivan niin kuin DNAssakin. Ja ne pariutuvat keskenään ihan samaan tyyliin, että jos toisella puolella on sytosiini, niin vastaparina on guaniini. Tämä kyseinen malli on nyt siis esimerkki pariutumissäännöstä, joka voisi olla RNA-RNA-pariutumissääntö. Ja taas jos se tiivistetään ihan ytimekkäästi ja lyhyesti, niin se on tässä. Sama muistisääntö näiden puolikuun muotoisten kirjaimien osalta pätee myös RNA-RNA-pariutumissääntöön. Jännittävä asia on se, että DNA ja RNA voivat pariutua myöskin toistensa kanssa niin, että toisella puolella on DNA-juoste ja toisella puolella RNA-juoste. Nämä molekyylit ovat nimittäin ulkomitoiltaan aivan samankokoisia. Niissä on tuon emäseron, yhden emäksen eroavuuden lisäksi myös sellainen ero, että toi sokeri nukleotideissa on hieman erilainen. DNAssa on sokerina deoksiriboosi ja RNAssa sokeri on riboosi. Deoksi tarkoittaa pois happi. Se on siis äärimmäisen pieni ero tuohon riboosiin nähden. Deoksiriboosista on yksi happiatomi otettu riboosista pois, silloin saadaan deoksiriboosi. Jos DNAssa on vaikkapa emäsadeniini, sen vastapariksi RNAhan tulee urasiili. Jos DNAssa on tymiini, RNAsta löytyy hienosti adeniiniemäs sille vastapariksi. Ja sytosiini ja guaniini, niiden kohdallahan tässä ei ole mitään ongelmaa. Toisin sanoen DNA-RNA-pariutumissääntö olisi nyt sitten tällainen, että A-pariksi U, T-pariksi A, C-pariksi G ja G-pariksi C, niin että tuo on DNA, tämä on siis RNA. Palaamme nyt vähän luomaan kokonaiskuvaa geenien toiminnasta tähän alkuperäiseen solubiologian peruslausetta, eli geenien toimintaa esittävään kaavioon. Täällä tumassa on geeni, jonka kohdalla DNA:n kaksoisjuoste on avautunut 2 yksöisjuosteeksi. Tässä tilanteessa DNA:n emäkset sojottavat täällä vapaina, ja niitä alkaa lukea eräs proteiini. Se proteiini on nimeltään RNA-polymeraasi. Nimitys RNA-polymeraasi tarkoittaa RNAn rakentajaa. Laitan sen tähän mustalla tänne tumaan. Tämä on sellainen proteiini, että kun se havaitsee DNAssa vaikkapa adeniiniemäksen, se asettaa sen vastapariksi RNA-nukleotidin, jossa on urasiiliemäs. Seuraavaksi se nuukkii seuraavaa emästä, jos se havaitsee, että siinä on vaikkapa tymiini täällä DNAssa. Se laittaa vastapariksi RNA-nukleotidin, jossa on adeniiniemäs. Näin emäs emäkseltä RNA-polymeraasi tulkitsee DNAssa olevan emäsjärjestyksen RNA-kieliseksi molekyyliksi. Tässä siis toteutuu täällä tumassa DNA
RNA-pariutuminen. Kun RNA-polymeraasi on lukenut koko tämän geenin sisältämän emäsjärjestyksen, syntyy valmis lähetti-RNA, joka siirtyy tumasta solulimaan, ja sen kimppuun hyökkäävät ribosomit, joita täällä oikeasti on aivan kamalasti. Ribosomi on pieni, pampulamainen solun työkalu, jossa proteiiniosan ohella on myös omaa RNAta, ribosomaalista RNAta. Ja varsinaisesti ribosomit rakentavat sitten täällä tumassa aminohapoista näitä solun työkaluja eli proteiineja tavalla, jonka näemme lähemmin hetken kuluttua. Ribosomit eivät onnistu tässä aminohappojen ketjuttamisessa aivan omin päin, vaan ne lähetti-RNA-molekyylin lisäksi tarvitsevat apua siirtäjä-RNA-nimisiltä molekyyleiltä. Siirtäjä-RNAt siirtävät aminohappoja ribosomin luo. Siirtäjä-RNAt ovat jälleen ihan samalla tavalla nukleotidirakenteisia molekyylejä kuin mitä nuo edellä mainitut DNA- ja lähetti-RNAkin. Mutta siirtäjä-RNA-molekyyli käpertyy oikeastaan vähän kolmiapilaa muistuttavalle sykkyrälle. Siinä on siis sellaisia emäsjärjestyksiä, jotka pariutuvat itsensä kanssa tähän tyyliin. Siihen muodostuu tällaisia kaksijuosteisia tavallaan varsia. Ja nyt nämä kolmiapilan silmukat ovat sitten paikkoja, joissa on näitä siirtäjä-RNA-molekyylin emäksiä pariutumattomina. Ja täällä toisessa päässä on aina kolme emästä sojollaan. Tästä käytetään nimitystä antikodoni. Vastaavasti siirtäjä-RNAn vastakkaisessa päässä täällä näin on paikka, johon aminohappomolekyyli voi kiinnittyä. Ja nyt tämä karu tosiasia on jälleen aika herkullisella tavalla mallitettavissa. Tässä on ihan selvästi tekeillä eukonkantokisat. Minulla onkin tapana siirtäjä-RNA-molekyylejä kuvata piirroksena, jossa ne ovat ukkeleita ja niillä on täällä toisessa päässä aina sitten nuo kolme vapaata emästä. Ja niiden harteille piirtelen aminohappomimmejä. Ja tässä tuo eukon kanto sitten on käynnissä. Seuraavaksi katsomme kokonaisuutena sitä, miten tämä siirtäjä-RNA-molekyylien avunanto proteiinisynteesin aikana toteutuu lähetti-RNAan ja ribosomin luona. Nyt on aika luoda vähän yksityiskohtaisempi katsaus solubiologian peruslauseeseen. Ja tätä tarkoitusta varten olen piirtänyt tähän kuvan, jossa on ihan samat asiat kuin aikaisemmassakin kuvassa, mutta niiden lisäksi vielä vähän muutakin. Ulomaisena oleva ympyrä on solukelmu ja täällä solussa on tuma, jota rajaa tumakotelo, tämä viiva täällä. Tumaan olen sijoittanut DNAta. Ja siellä DNAssa nyt sitten yksi geeni toimii. Ja sen merkkinä DNA-rihma on täällä jakautunut kahteen yksijuosteiseen puolikkaaseen. Se avautuu vähän niin kuin vetoketju niin, että nuo DNA-emäkset alkavat tuolla sitten sojottaa yksittäin. Ja DNAn kimppuun olen tuohon punaisella piirtänyt suurennuslasin kuvaamaan RNA-polymeraasia. Se on proteiini, joka kykenee lukemaan DNAssa olevat emäkset ja asettamaan niiden vastapariksi DNA-RNA-pariutumissäännön mukaisesti RNA-nukleotideja. Silloin kun tumassa rakennetaan lähetti-RNA-molekyyliä, molemmat molekyylit koostuvat nukleotideista. Ja voidaankin ajatella, että tässä oikeastaan tämän molekyylin
rakenne sinänsä ei paljoa muutu. Se on verrattavissa lähinnä käsialan muutokseen. Tämä onkin syy, minkä takia lähetti RNA-molekyylin rakentumista tuolla solun tumassa kutsutaan transkriptioksi, eli uudelleen kirjoittamiseksi. Näitä RNA-nukleotideja on täällä tumassa vapaina. Niitä me saamme popsiessamme viattomia muita luontokappaleita, esimerkiksi porkkanoita ja ahvenia. Näitä nukleotideja RNA-polymeraasi asettaa DNA-nukleotidien vastapariksi. Tuolla ensimmäisenä DNAssa on ollut tymiini, sen vastapariksi se on laittanut adeniinin. Seuraavakin emäs on DNAssa tymiini, sen vastapariksi on tullut adeniini, sytosiinille tulee guaniini. Ja aina kun DNAssa on adeniini, sen vastapariksi RNA-kielellä tulee urasiili. Ja näin emäs emäkseltä tästä DNAn sisältämästä emäsjärjestyksestä tulee peilikuvanauhoite, joka kaiken lisäksi on sitten RNAta. Keltaisella väritetty molekyyli on se RNA-tyyppi, joka toimii lähettinä ja valmistuttuaan se siirtyy tumasta solulimaan. Solulimassa lähetti RNA-molekyylin luokse tulee sitten ribosomeja, jotka siihen tarttuvat. Ribosomi on proteiinista ja omasta ribosomaalisesta RNAsta yhteen kietoutumalla muodostunut solun työkalu. Lähetti RNA-molekyylin olen merkinnyt tähän alkamaan kolmella pisteellä. Se kuvaa sitä, että tässä on nyt vain pieni katkelma tästä varsinaisesta lähetti RNA-molekyylistä. Täällä toisessakin päässä näkyy kolme pistettä merkkinä siitä, että se nyt sitten jatkuu. Mutta tästä kuvasta näkyy, että ribosomi on kuuden emäksen levyinen. Tämä on aika tärkeä tieto. Kun tähän asti sen tietämyksemme perusteella olemme oppineet, että ribosomi on se soluelin, joka liittää aminohapot yhteen ketjuksi, on olennaista vielä se, että ribosomi ei pysty tähän ilman apua. Ja apua se saa molekyyleiltä, joita kutsutaan siirtäjä-RNA-molekyyleiksi. Siirtäjä-RNA-molekyylit ovat, aivan kuin lähetti-RNAkin, nukleotidiketjuja, mutta niissä on sellainen nukleotidijärjestys, että se käpertyy itsensä ympärille sykkyräksi. Ja tuossa sykkyrässä jää kolme emästä sojottamaan vapaina. Nämä kolme emästä toimivat vähän niin kuin jalkoina. Ja nythän miesolennot ovat sellaisia, joilla myöskin on kolme jalkaa. Tällä perusteella olenkin näitä siirtäjä-RNA-molekyylejä kuvannut siirtäjä-RNA-herroiksi, ja niiden yläpäässä, siis vastakkaisessa päässä kuin missä on nämä kolme emäsjalkaa, on paikka, johon ne nappaavat aminohappoja täältä solulimasta. Ja asia onkin niin, että tässä proteiinisynteesin tuoksinassa soluissa on käynnissä vähän niin kuin eukonkantokisat. Täällä kuvan yläosassa näkyy vapaita aminohappomolekyylejä, noita keltaisia mimmejä. Niitä me saamme syömällä viattomia luontokappaleita. Syömämme ravinnon sisältämät proteiinit hajotetaan yksittäisiksi aminohappoiksi ruoansulatuskanavassa ja sellaisina ne imeytyvät sitten meidän verenkiertomme. Ja nyt tuossa on yksi vapaa siirtäjä-RNA-ukkeli näin leikillisesti. Tämä kaveri täällä. Sen alapäässä on emäsjärjestys CCG. Tästä kolmen emäksen yhdistelmästä käytetään muuten nimitystä antikodoni. Ja nyt näitä kolmen emäksen kirjainyhdistelmiä siirtäjä-RNA-molekyyleissä on 20 erilaista. Sehän on aivan sama lukumäärä kuin mitä elävissä otuksissa on erilaisia aminohappoja. Ja asia onkin niin, että jokaiselle siirtäjä-RNA-ukkelille on maailmassa odottamassa juuri se oikea aminohappo. Ja kun kaksi toisiinsa sopivaa siirtäjä-RNA-molekyyliä ja aminohappoa kohtaa, niin siirtäjä alkaa kuljettaa
aminohappoa kohti ribosomin päällä odottavaa lähetti-RNAta. Tuolta lähetti-RNAsta siirtäjä-RNA käy koettamassa omilla kolmella jalallaan, löytyisikö sieltä sen emäsjärjestyksen peilikuva. Ja kun tässä on kerran kaksi RNA-molekyyliä, lähetti ja siirtäjä, niin tässä tunnustellaan RNA-RNA-pariutumissäännön mukaan, olisiko siihen mahdollista kiinnittyä. Ne siirtäjä-RNA-molekyylit, jotka huomaavat, että juuri tässä ribosomin kohdalla on niiden emäsjärjestykseen sopivat emäkset, asettuvat hetkeksi siihen, ja kun tämä on kuuden emäksen mittainen tämä ribosomi, tähän sopii nimenomaan kaksi siirtäjä-RNA-molekyyliä, ja niiden päällä paikalle tuodaan nyt sitten myös nämä aminohapot. Tällöin aminohappojen aminoryhmä ja vieressä olevan toisen aminohapon karboksyyliryhmä ovat sillä tavalla lähellä toisiaan, että siitä saadaan vesimolekyyli irroitettua, ja tämän homman hoitaa varsinaisesti ribosomi. Ja samalla hetkellä, kun siitä otetaan vesimolekyyli pois, tuohon syntyy peptidisidos. Tässä kuvassa esitän sen syntyperiaatteen tässä oikealla, mutta varsinaisesti se syntyy tuossa ribosomin kohdalla, siinä vaan ei ollut tarpeeksi tilaa. Kun tuorein aminohappo on saatu liitettyä edelliseen aminohappoon, ribosomi hyppää kolme emästä eteenpäin. Tätä kolmen emäksen jaksoa lähetti-RNAssa kutsutaan muuten kodoniksi. Ja silloin taas uusi ukkeli voi tuoda oman aminohapponsa paikalle, mikäli tässä uudessa ukkelissa on emäsjärjestys, joka sopii lähetti-RNAan emäsjärjestykseen. Ja silloin taas ribosomi napsauttaa aminohapot ketjuksi. Ja näin syntyy aminohappo kerrallaan pitenevä aminohappoketju, toisin sanoen proteiini, joka välittömästi alkaa tuossa sitten myöskin sykkyröityä. Tätä tapahtumaa kutsutaan nimellä translaatio. Ja translation on sen englantilainen muoto. Sehän tarkoittaa kielen kääntämistä. Ja tämä onkin ihan hyvä sanavalinta sikäli, että tässä kohdassa DNAlle ja RNAlle ominainen nukleotidikieli nyt muuttuu sitten molekyyli mielessä ihan uudenlaiseksi. Eli tässä on kyse nyt jostain muustakin kuin pelkästä käsialanvaihdoksesta. Nyt nukleotidiketju muuttuu aminohappoketjuksi. Ja tämä syntyvä proteiini alkaa siellä solussa puuhailla sitten niitä asioita, jotka sen proteiinin tehtävänä ovat. Nyt saattaa herätä kysymys, mistä nämä siirtäjä-RNA-molekyylit oikein tänne solulimaan putkahtavat. Ne syntyvät tuolla tumassa. DNAssa on nimittäin joukko geenejä, joihin onkin koodattuna siirtäjä-RNA-molekyylien rakenneohjeet. Tämän havainnon perusteella voimmekin tarkentaa hieman geenin määritelmää ja todeta, että geeni on sellainen jakso DNA-rihmaa, joka koodaa jonkin RNA-molekyylin rakennetta.